Me ollaan Jäävalaisen kanssa tässä just lähdössä tähän ostoksille. Napataan tuosta matkalta Milla kyytiin ja lähdetään Tammiston suuntaan. Siellä on joku tämmönen outlet-alue, mihin me suunnataan tekemään vähän hankintoja. Vai mitä? Sä oot siellä kanssa. Hei, täällä me nyt ollaan Tammistossa. Jossain tuolla on se putikikin. Eli menemme ensin Stadiumin outlettiin. Homman nimihan on siis se, että meillä ei ole kenkiä. Ja olemme suunnitelleet syksylle pientä vaellusta ja kaikkea muuta. Eli Gore-Tex-kengät vois olla niin kuin ihan hyvä keksintä. Erittäin hyvä, koska mulla ei ole ollenkaan. Joo. Mitään hyviä. Ja sä meinaat parin viikon päästä lähteä vaellukselle ilman kenkiä. Joo. No niin, eli Milla kävelee paljon siellä, jos ei löydä kenkiä täältä. Eli nyt me mennään. No niin, täällä on kenkää, jos minkä moista. Iso kompleksi. Erittäin iso. Ja siis liike on valtava. Eiköhän me täältä kengät löydetä. Oliko noista nyt mikään semmonen, mitä kartoitettiin, että mikä sua kiinnostaisi lähteä katsoa? Nää on kyllä kans ihan hyvännäköiset. Nääkin on hyvännäköiset. Mä veikkaan, että joko nää tai sitten siellä oli ne mun varmaat. Niin, No niin, ekat popot löytyy testattavaksi. No hyvä. Milla otti samanlaiset. Mut kato, tää hämäri. Siis se on taas sillä, että mä en saa Sä et sä nauhaa auki. No on vähän niinku viisaaseen paikkaan laitettu. Mulla oli ihan sama kuin kokeilin näistä kortinavartimista. Niin. No. Kokeilas näitä, niin me voisit nää seistä. Astuuko jaava sun päälle? No niin, otetaan catwalki. Tulee se meistä samiksi. Ehkä. Pitäisikö tätä hintalappukivaelluksena mukaan? Tää on aika villin kuntoinen täällä koivassa. Tää tuntuu muuten oikeesti aika hyvältä. Tää tulla. Sitten katsotaan, kun ostanut mun koira. Ostanut vai vieni? Se on tosi taitavasti täällä. Hienosti. Kymppi plus. Tetristä. No, Milla leikkii siellä Tetristä ja nää nyt otetaan tästä ainakin toistaiseksi mukaan. Outlet-hinnaksi näille jää 40, mikä ei ole mun mielestä paha, jos ne on hyvät sitten käytössä. Joo. Mulla ei ole tosta merkistä mitään kokemusta. Mut tuntuu hyvältä jalassa. Tuntuu erittäin hyvältä jalassa. Otetaan ne. Niin. Otetaan semmoset ja käydään katsomassa vähän vielä vaihtoehtoja. Niin, antakaa sen koiran vaan olla siellä paikkamakuussa, sille ei tarvii niinku pysähtyä lässyttämään ja en näin. Tarvii. Joo, antakaa olla. Niin, eli täällä oli seuraavat. Eli, sulla oli ne, oliko ne mustaharmaat, mitä sä katoit? Norrelin kans tommonen. Tää ois kyllä hyvin millamainen kenkä. Eiks ois? Se on aika kevyt. Oh. Et ehkä ihan johonkin semmoselle litslet, mutta vaellukselle, mutta semmoisen peruslenkkeilyyn varmaan hyvä. Jep. Kokeillaan näitä. Kokeillaan. Mulla oli toinen merelin. No niin, kenkä numero 2. He on tommonen väriräjähdys. Ei ehkä ihan mun tyylinen, mutta... Joo. Tää on ihan hemmetin katsottuna taas jalassa. Niin, siis paha. Meidän pitää lähteä ottaa taas catwalkiin. Otetaan pyörä marssitilaisessa. Ja vaan odottaa. No niin. Moi, mennään tosta läpi. Sitten on baana vapaa. Näissä on aika paljon painoisuutta tossa. Oh. Mikä on tietysti Gore-Tex-kengässä vähän se huono, koska se murtuu käytössä siitä. Niin se joo. Se tuntuu hyvältä jalassa, mutta. Siinä on se, että se ajan saatossa tulee murtumaan siitä. Sitten löydetään meidän... Sieltä näkyy kuono. Aha, mä oon taas linnoittautunut hyvin. Mä oon laittanut koko käytävä. Joo, mä oon vienyt koko käytävä. Yes. Hyvä eläin. Mä otin koipeen nyt samanlaiset mustaharmaat kuin Millalla. Ja siis, jos noi oli hyvät noin värisekamilta kengät, niin näähän on oikeesti niinku aivan jalkaan tehnyt. On, aivan. Mun on ehkä pakko ottaa nää ja sitten ne mitä ekaks kokee, niin mun täytyy ehkä ottaa. Otetaan sun samaa kenkää. Eli kerrohan vielä minkä värinen tää on, siis musta harmaa. Joo, eli onks se... pohja on harmaa. Joo. Sit siinä on tää kangas on mustaa, sit on matta mustaa ja sit nauhat on
mustaa, missä on harmaata yksityiskohtia. Kuulostaa erittäin hyvältä. Ja myös kantapäässä on itse asiassa harmaata tuolla kankassa. Joo. Millalla on siellä nyt toisessa jalassa toinen ja toisessa toinen. Mut kuule tää sinne vaellukselle, kun se on jykevämpi ja siinä on parempi toi vahvike. Ja toi lenkkipolulle. Kyllä. Mä oon tylsiä tyyppejä, mä teetän samanlaista kengät. Milla oli sitä mieltä, että tuli kallis reissu ostaa kengät. Mut mun mielestä satanen kengistä. Mä oon todennut monta kertaa, että siis kun opaskoiran kanssa varsinkin kun kuljet, niin niitä kenkiä kuluu paljon. Ja ne kuluu ihan eri tahtia kuin ennen koiraa, koska niitä kilometrejä kertyy ihan hirveesti. Niin mun mielestä se, että sä laitat 110€, jos saatat noi vielä kun outlet-hinnat, niin ne 40 kengät ja Merelin kengät 70, niin kahdet kengät 110€ ei niin. Ole paha, jos ne on hyvät. Ei siis kato, nää on 60. Ja nää oli 40. Ne oli 60. Tässä on 100 no, reissu. Niin kassalle päin. Mulla on hirveellä ja kengiä. Milla henkilökohtaisesta avustajasta on paljon hyötyä. Se kantaa sun ostokset. Henkilökohtainen muuli. Henkilökohtainen muuli. Jee jee, nyt mennään. Ja on ihan fiiliksissä vihdoin tää loppuu. Ja ei oo shoppailukoira todellakaan. Hyvin se jaksaa, mutta kyllä se on vähän silleen, no milloin mennään? No missä se Milla on? Sinne se meni. Kato, se oli menossa jo ulos. Kato, kun Jaava pitää maksaa. Vaan meidän pitää pujotella. Okei, okay. Pujo. Niin kato, ei voi marssia suoraan vaan ulos maksamatta. Päästään sinne opaskoirakoulun viereen, sinne Vantaan vankilaan. Meillä on kenkiä! Meillä on kengät. Nyt kelpaa lähteä. Muutama hassu. No niin, ja sit pitäis löytää meidän hovikuljettaja. Toi oli taitava shoppailukoira. Oliko se hyvä koira? Se oli hyvä shoppailukoira. Nyt meidän kelpaa lähteä vaellukselle. Kelpaa. No niin, kotona ollaan ja vielä kaupassakin käytiin tässä matkan varrella ja nyt pitäisi olla kaikki hankittu ja joo, mä alan purkamaan kauppakasseja tonne jääkaappiin ja nyt on hyvät popot saatu, niin hyvä alkaa odotella sitten tätä vaellusreissua ja syksyn retkiä. Mahdollisesti seuraavaksi sitten retkivideota. Kiitos shoppailuseurasta ja seuraavaan kertaan.